Moi, terve, Tube. Nyt mä teen tämmösen pikku ilmoitusvideon, että huomenna tulee 3 videota. One Day, My Day ja joku random, mä en tiedä sen nimeä, mutta mä teen sen kokeilin kanssa. Nyt mä aion tehdä sillä, että mä teen Q&A-ilmoitusvideon, koska mä aion tehdä sen nyt huomenna. Te voitte laittaa Instaan niitä kysymyksiä ja tonne YouTubeen tämän videon kommentteihin kysymyksiä. Sitten jos niin, mä teen ehkä 3 videota. Tai laittakaa kysymyksiä, mä laitan tonne deskiin tai tonne kuvaukseen mun Insta-nimen. Voitte käydä laittaa siihen, missä on se uusi YouTubeen taulukuva, niin sinne voitte laittaa kysymyksiä. Ja mä otan niistä ainakin 5 tai 10. Ja monta nyt niitä tulee, mä hirveästi ehkä. Että ei mulla muuta, että tää videotaso on tässä ja huomenna tulee 3 videota. Mennä ja mä saan ehkä ensi viikolla tai huomenna, ehkä huomenna tai ensi viikolla uuden kameran. Mä alan sillä kuvaamaan sitä videota, että eipä siinä muuta kuin moikkaa!